ohi kulkijat ja yleisö voi käydä katsomassa, miten hevosen pitäisi kulkea maantiellä. Meillä Suomessahan on oikein hyvin asiat tämän kannalta, että hevonen kulkee semmoisessa autossa, missä sen on turvallista kulkea ja tässä saa vettä ja ravintoa niin kuin sen pitääkin, mutta asia ei ole Euroopassa, ympäri Eurooppaa tällä tasolla ollut moneen 10 vuoteen. Tästä asiasta puhuttiin ensimmäisen kerran noin 10 vuotta sitten. Ja kun olen tässä tätä mielenosoitusta järjestänyt ja moni alan ihmisten kanssa puhunut, niin ollaan tultu siihen tulokseen, että 10 vuodessa ei olla saatu minkäänlaisia merkittäviä tuloksia, että oltaisiin eteenpäin saatu näiden Euroopan teuraskuljetusten niin kuin eteenpäin viemiseksi, että ei ole tapahtunut mitään semmoista konkreettista muutosta. Ja itse olen henkilökohtaisesti tapahtuman järjestäjänä luvannut itselleni ja monille hevosen ystäville ja eläinten ystäville, että en lopeta tämän asian edestä puhumista, kunnes tähän tulee jonkinlainen muutos. Ja kun tätä järjestettiin, niin olen ollut Alexander Stubbin yhteydessä, joka on lupautunut tämän meidän mielenosoituksen suojelijaksi. Ja Alexander Stubb Satu Hassin kanssa vei tästä asiasta kysymystä eteenpäin komissiolle, ja siitä saatiin vastaus 4. päivä tätä kuuta. Ja se vastaus oli semmoinen, että teuraskuljetusten valvontaa tiukennetaan, mutta siihen ei vielä ole tullut vastausta, että miten tätä näiden tiukempien sääntöjen noudattamista ylipäänsä valvotaan, että valvotaan sitä, että säännöt tiukentuu, mutta miten se valvonta saadaan semmoiseen kuntoon, että tollaisia kuljetuksia, jotka on täysin niin kuin rikkoo lakia, niin ei pidetä. Toinen asia, minkä takia täällä ollaan, on, että Suomessa hevoset pääsisi helpommin teuraaksi. Nyt on semmoinen tilanne, että hevosta on vaikea saada teuraaksi, jolloin se on suurempi todennäköisyys, että ravihevoset esimerkiksi päätyy helpommin väärin käsiin, kun niitä ei saada lopetettua. Ja tässä ollaan kanssa oltu Leskisen Sonjan kanssa yhteydessä teurastamoihin ja oltu HK:hon ja Atriaan ja näihin lihajalostajiin yhteydessä, että tämä asia on myös menossa tässä eteenpäin. Että hevoset saataisiin helpommin teuraaksi, ettei ne jäisi pyörimään kipeinä ja raajarikkoisina väärin käsiin. No Orva lähtee tekstiviesteille. Mitä? No tekstiviesteille lähtee. Niin kuin semmoista. Niin, teurashevosten kuljetukset pitäisi saada niinku kotimaassa ainoastaan, ei mun mielestä ulkomaille ollenkaan. Tai edes asiallisissa puitteissa. Tää ei lähde ikinä ulkomaille, se on vaan. Mulla on hevosten puolesta täällä puhumassa, eli me vastustetaan näitä hirveitä kuljetuksia teurastamoihin, mitä tehdään niin esimerkiksi tuonne Italiaan ja muualla Euroopassa. Niin me vastustetaan sitä ja halutaan niin herättää taas ihmisten huomioon, että tämä asia ei ole vieläkään saatu kuntoon. Se on mun mielestä hirveän hälyttävää, että kuitenkin EU pitäisi olla sivistyspaikka ja Suomenkin sivistysvaltio ja Italiankin sivistysvaltio. Ja sitten kuitenkin tämmöistä niin aivan järkyttävää eläinrääkkäystä niin ja ei välinpitämättömyyttä vieläkin löytyy. No siinä pitäisi saada jonkin sortin säännökset muuttumaan. Tällä hetkellä niin ne saa niin hyvän rahan siitä, kun ne vie jonnekin Italiaan isoihin teurastamoihin ja hevosiin, niin toki ne niitä sinne asti kuskaa hirveissä oloissa ja sairaana ja vaikka mitä. Mutta kun me saadaan jollakin tavalla saisi sillä, että se ei enää kannata. Tai esimerkiksi pistetään niin kuin Englanti, ne on laittanut rajat kiinni. Siellä ei teurashevosia ei viedä sieltä saarelta mihinkään. Ne teurastaa kaikki siellä. Siinä olisi kans yksi ratkaisu. Me ollaan täällä hevosten puolesta ryhmän edustajina, eli hevosten puolesta kansanliikehän syntyi tämän jäykyttävän videomateriaalin seurauksena, jota MTV 45 minuuttia esitti viime vuonna. Ja hevosten puolesta se oli ihan tällainen tavallisten ihmisten synnyttämä tällainen tosiaan kansanliike, että meillä on nettisivut, me kerätään adressia, joka vastustaa näitä teurastuskuljetuksia. Meidän tarkoituksena on, että Suomeen ensinnäkin saataisiin sellainen lainsäädäntö, joka kieltäisi elävien eläinten viemisen teuraaksi maarajojen ulkopuolelle. Ja meidän tarkoitus on vaikuttaa myöskin tietysti Euroopan päättäjiin. Eli meidän vetoomus, sitten kun me ollaan kerätty sinne tarpeeksi kiviä, niin me lähetetään se myöskin tuonne Euroopan parlamenttiin.
Euroopan komissioon. Ja meillä on tarkoitus kerätä näitä nimiä myöskin ulkomailta. Eli meillä on tarkoitus kansainvälistää tätä meidän kampanjaa, ottaa yhteyttä ulkomaisiin eläinsuojelujärjestöihin. Meillä on esimerkiksi tällainen kansainvälinen hevosten suojelujärjestö ja sitten tämmöinen Animals Angels, mikä on nimenomaan teuraseläinten oloihin keskittyvä eläinsuojelujärjestö. Niin nämä järjestöt on, me ollaan saanut meiltä esimerkiksi materiaalia ja tukea tässä meidän kampanjassa. Että tarkoitus olisi, että nämä teuraskuljetukset tuolla Euroopassa saataisiin parempaa valvontaa, että hevosia kuljetettaisiin niin, että niitä ei tarvitse kärsiä viimeisellä matkallaan. Ja tässä mielenostuksessa me ollaan nyt tosiaan mukana, koska tämä on sama asia ajamassa kuin tämä meidän kansanliike, niin ollaan mukana tässä. Tuo pitkä matka. Ylipäätänsä niin kuin nyt herätä ja tehdä asioiden eteen jotain.